kääntyy laitto on hyvin yksinkertaista. Avataan vain polttoainepuolen ilmaruuvi. Avataan hana täältä. Pannaan tämä vikastinläppä eteen. Ryypytetään konetta reilusti ylitte. Kaasu täysille. Ja sitten kierrotaan käynnistysnaru paikalle ja vedetään käyntiin. Joo, pitää katsoa, että naru ei jää kiinni kyllä. Tunteeko Seagull-miehet siitä, että niillä on vain yksi käsi? No ei se nyt niin paha pitäisi olla. Että... Joo. Näytätkö vähän tätä rakennetta, että mitä tässä on niinku erikoista? Tämä näyttää aika yksinkertaiselta. Tämä on niin sanotusti pyhä yksinkertaisuus tämä homma. Tämä nyt on hieno malli. Tässä on vapaa vaihde. Eli vapaa ja vaihde eteen. Ja kaksitahtimoottori, kaasutin, sytytys. Tämä on näitä viimeisimpiä malleja, missä on elektroninen sytytys, mutta yleensähän näissä on ihan magneettokärkihomma vanhemmissa. Ja pakoputki ja vetoaksilan suojus, alavaihde ja potkuri. Mitäs sitten Seagull-omistajien yhteistyö? Mitäs jos tulee probleemia, niin mitäs sitten? Mistä saa varausia? No, mä veikkaan, näitä on Suomessa kyllä valtavasti näitä vehkeitä, että kyllä näitä Suomestakin löytyy kyselemällä ja katselemalla, mutta Englannista tietenkin, siellä niitä löytyy uutta osaa vaikka kuinka paljon. Että... Siis tehdäänkö näihin jo tarvikeosia? Jotakin pienempää osaa tehdään ihan uustuotanto-osaakin tänä päivänä vielä, että ruuveja ja tällaisia löytyy uustuotantona.